En sitten tiedä, kaunistaako se kylmä kahvi, mutta on kuullut juttua, että ei se aina kovin herkkua ole. Mä itse olen teenjuoja ja tykkään juoda kyllä teeni kuumana, mieluiten myös sen santsikupin. Jos sä keittelet ihan siellä perinteisellä kaffepannulla kahvia, niin voisi olla aika kiva laittaa se tämmöisen pannumyssyn alle ja pysyy muuten kuumana sitten. Ei tarvi olla kaffepannun keittelijä, voi olla myös kahvin keitin keittelijä, niin tämän lasikannun voi napata vaikka kesäaikaan mukaan terassille ja pannumyssyn päälle, niin pysyy santsit sitten kuumana sillä reissulla. Mulla on tällainen teekeitin. Näitähän on aika minkälaisia, mutta aika monet niistä mahtuu ja sopii tänne pannumyssyn alle. Ja sitten pysyy herkkujuoma kuumana. Pannumyssy on tietysti konepestävä, niin kuin kaikki muutkin sallaanpäätekstiilit. Sitä saa kaikissa värikartan väreissä ja saa vaikka omalla tekstillä. Lämpöä tässä eristää kierrätysmateriaaleista valmistettu huopa. Herkullisia juomahetkiä myös sulle.